Tuli taas tänään käyty mäkkärissä, koska marjokamaa. Ja ne nyt loppuu tän viikon jälkeen. Mä en onnistunut saamaan näistä kaikki, mutta mä onnistuin saamaan melkein kaikki. Ja tänään mä sain tämmösen sienen. Elikkä tämän. Ja täällä on pohjassa toi patteriluukku. Ja sit tämmönen kytkin. Ja sit tämmönen kiva pikku nippunappu. Ja kun siitä painaa, niin se pitää ääntä. Ja toi on se, että sit kun ton pistää tonne. Ja sit kun siitä painaa, niin se on pois päältä. Mut eli joo, toi. Ja sitten se toinen, minkä mä sain, luiki. Se on ihan tämmönen perus, tässä ei oo mitään toimintoi. Joo, ja mulla jäi näistä puuttumaan toi, toi ja toi. Noi kaikki muut mulla on. Eikö hetkinen? Toi jäi kans puuttumaan. Eli toi mut puuttuu, toi mut puuttuu, toi mut puuttuu ja toi mut puuttuu. Eli nää tästä tälleen.